Arvoisa yleisö, minä damer och herrar, lähtö 9, Pohjoismaiden mestaruus lähtö, ryhmä Kylmäveri Sille, 2100 metriä, ylitelo 2 stable lähtö, lop niu, en minuutti start, minuutti lähtöön. Fyrtio fem sekundar till start. 45 sekuntia vajaa start. Trettio sekundar till start. 30 sekuntia vajaa starttiin. Femton, 15. 15. Lähtöautoa lähestyvät lähdön 9 valjakot. Pohjoismaiden mestaruus 2019. Ryhmä Kylmäveri Sille 2000 metriä. Ylitannon Kaalen Stable lähtö. Lähtöauto liikkeellä. Startpiili Röörelseen. Ja viivalla ovat tähän toivomus Suomi, Smedheim Suulan Norja, Joridi Suomi, Polara Suomi, Galileo Norja, Myrfaksen Norja, Ark Charvald Ruotsi, Välähdys Suomi, Pyörylän Paroni Suomi, Tancraft Ruotsi, Odd Herakles Norja ja Kamri Suomi. Tällä joukkueella lähdetään ratkomaan Pohjoismaiden mestaruutta vuosimallia 2019 ja lähtölinjaan 100 metriä. 100 meter kvartil startlinje. Ja sitten mennään hapuille matkaan. 8 välähdys ottaa lyhyen laukan ja putoaa selvästi viimeiseksi heti lähtökiihdytyksessä. 1 tähän toivomus puolustaa asemiaan ulkoa eteenpäin. 4 Polara sekä 6 Myrfaksen. Myrfaksen satsaa todissaan lähtöön, mutta sitten tulee laukka kärjen rinnalta ensimmäiseen kartteeseen mentäessä. Näin johtopaikan on puolustanut 1 tähän toivomus. Sitä seuraa 9 Pyörylän Paroni. Toista rataa vetää 4 Polara. Kärjen rinnalla 3:nnella juuttuneena 5 Galileo. Toisessa ulkona 3 Joriini, 3 ulkona 2 Smedheim Suulan. Hylätään 6 Myrfaksen ja Harri Koivunen syynä pitkä laukka. Diskvalifiseeraat numero 6 Myrfaksen. Avauspuolikas 19-0. Numero 1 tähän toivomus johtaa. 5 Galileo pyrkii johtava rinnalle, ei pääse, sen paikan puolustaa 4 Polara, mutta nyt pääsee laskeutumaan toiseen pari ulos 5 Galileo, ja se suuntaakin sitten samalla kolmanteen sisälle Pyörylän Paronin kantaan. Niinpä 3 Joriini jatkaa toisessa ulkona, joskin jonkin verran edellä menevän selästä jääneenä. 3 ulkona 2 Smedheim Suulan, 4 ulkona 11 Odd Herakles, 5 ulkona 12 Kamri, 4 sisällä 10 Tancraft, 5 sisällä 7 Ark Charvald, ja sitten pari mittaa kaulaa muuhun ryhmään ja tulee 8 välähdys. Kierros täyttyy. 1 tähän toivomus. Henri Borström puolustaa Suomen värejä. Ensimmäinen 1021.5. Kierros on matkaa maaliin. Tähän toivomus johtaa. Rinnalla tulee toinen Suomen edustaja, 4 Polara ja Antti Tupamäki. Suomalaisilla muutenkin hyvin pulla tuunissa. Sitä toisessa parissa 9 Pyörylän Paroni, 3 Joriini. Mutta sitten tapahtuu 3:nnesta ulkoa 3:nnelle 2 Smedheim Suulan. 3 Joriinikin hakeutuu 3:nnelle, lähtee vetämään 3:nnen letkaa. Toiseen pari ulos pääsee pujottelemaan 10 Tancraft. Nyt on monta hevosta 3:nnella. 3 Joriini, 2 Smedheim Suulan, 11 Odd Herakles, 12 Kamrikin kävi välillä siellä, ja 8 välähdys majailee edelleen siellä ihan hännillä. 1 tähän toivomus johtaa, pian saadaan 3. puolikkaan väliaika, ja se on 24-0. Vauhti on uudelleen kuitenkin kiihtymässä, kun lähdetään päätöspuolikkaalle, ja 1 tähän toivomus Henri Borström johtaa. Takana seuraa kuin liimattuna 9 Pyörylän Paroni Olli Koivunen. Toisena tekee sitkeä juoksua 4 Polara Antti Tupamäki. Sen rinnalla on 3 Joriini Hannu Hietanen. Pussissa on 5 Galileo Geir Flotten. Nyt parantelee ulkoa 4.11 Odd Herakles Tom-Erik Sulberg. Se kirikin sieltä hyvin nyt 4. rataa. Tulee mukaan ihan kärkikamppailuun. Kaarrutaan loppusuoralle. 1 tähän toivomus johtaa. Takana 9 Pyörylän Paroni, lujaa tulee 11, Odd Herakles tulee tosi lujaa, löytyykö tähän toivomukselta paukkuja vastata, 1 tähän toivomus Suomi, 11, Odd Herakles Norja, tähän toivomus Odd Herakles lähestyy, mutta ei ehdi, se on 1, tähän toivomus Henri Borström Suomi, Pauli Raivio valmentaa. Ja päätöspuolikas vielä, 21.5.